Ei ole tullut taas videoa vähän aikaa, niin laitetaan semmoinen juna. Ollaan täällä JTY:llä ja täällä on... Täällä on tämmöset. Ei ole aurinkopaneeleita, vaan... Mitäs nää nyt on? Periaatteessa aurinkopaneeleita. Vedenlämmitykseen. Täytyy kiertää jotenkin hassusti silleen. Ja sitten lämpi. Very effective. Vaikka tuolla on vaan tommonen pieni aurinko, niin silti se lämmittää mukavasti. Tähän nää koskee, niin tää on ihan vähän kuuma. Se on ihan hyvä. Very hyvä! Joo. Vähän on tämmönen syksyinen ilma. Taitaa olla viimeisiä lämpimiä päiviä. Sieltä se tulee. Sinne se menee. YouTubeen. Sä pääset tänään YouTubeen, saat.